Kananmunan kuori ei saa rikkoa. Ei. Ei! Mä siis näin TikTokin, missä joku laitto raan kananmunan rikkomatta sitä 0,5 muovipulloon sisälle. Pullon sisälle. Näytä jo. Se on sun kädessä. Mä oon ihan varma, että tää on joku prankki. God damn it! Mä tarvin Kevinin nää juttu, kun sun uskoo nää jutut. Niin mikä muna? Mistä munasta me puhuttiin? Sun omasta munasta. Se ainakin mahtuu tonne puhuun. Noni, tsekka. Tääks sä tuulasit mun ajan? Kato synnö, sit sä puristat sitä ennen vedet tulee mun naalalle. Mene kotias. Mäkä niin. Tätä mä ootin koko ajan! Joo, mulla oli sama juttu. Daniilin autossa. Me tultiin otokas Marttila tapaamaan TikTokin kovimpia kontentin luojia. Moro! Mitä äijät? Ootteks te ne aidot? Joo. Ollaan. Scania Rahtari 8. Meilläkin pitää olla nimet. Mä oon Scania Hinuri. Ja mä voin olla Scaniaman. Noni, oi jumma. Nyt tulee. Tesla säästää sen, Scania päästää sen. Ei riemulla raja kuin Scanialla. Ai kauhean! Ai! Tuleeko hautakiveä? No ei mietitä semmosta jää. Täällä on kova scoutti päällä. Oh. Tän kautta. Ikinä ei voi tiedä mistä tulee. Ne pyönnää. Tuu katso tässä, näet tossa tässä. Onks kaikilla kamerat valmiina? On! Onks kaikilla tööttikädet valmiina? Otto! Ei jumala, nyt mennään! Tästä näkee musta aika hyvin. Kuuli juttu, että me ehkä nähdään tänne suoraputki V8. Onks V8 ukko joku teistä? Ei, mä tiedän sen. Se on joku feikki. Ihme äijä pöllis eilen mun video ja teki TikTokin, mutta en oo lähettänyt kenellekään mitään videoita, enkä antanut lupaa. Ettekä enää kopio Scania Rahtari videoit. Niin. Tullaan! Nyt! Hyvä! Tervetuloa. Olet saapunut Tuusulaan. Tää taitaa olla ainoa sivistys, mitä nähdään. Tää on seuraavan 2-4 tunnin aikana. En nyt kutsu sitä sivistykseksi, mutta on se kerava. Kerava. Mulla on vielä vähän epäselvä niin meidän suunnitelma. Mitä me oikeastaan niin mennään tekemään tänne mettä? Joo, mä kerron mun kaikille läheisillekin jo, että ei tarvitse pitää sitä mitään hirveä isoa hautajaisia. Että riittää semmoset pienet, lyhyet, simppeli, yksinkertainen. Missäs me oikein ollaan? En tiedä, onko tää paikalla niin hirveästi väliä. Kiva, kun palasit takas tähän. Joku tähän tuli raakaa. Sitä ei voi syödä. Kuusi vai? Niin, muumit ainakin syö näet. Ai kuusta. Kusta. Näin kotiin tällaisin päivänä. Mennäänkö vähän noita isompia puita päin? Ja... Mennään lähellä, mutta ei päin. Okei. Kuka heittää huonomman vitsin täällä? Huonoin vitsi päälle. Hirveä matka. Kaksi kiusaa. Me päätettiin lähteä porukalla mettään. Me ollaan nämä menetetty jo yksi. Se on enää sinä ja minä. Noni, helpottaa huomattavasti. Säännöt on seuraavat. Sitä aurinko paistaa niin paljon, mä en näe mitään. Säännöt on seuraavat. Me tullaan yöpymään metsässä. 24 yöpymään metsässä. Okay. 24 tuntia yövytään. Me tullaan selviytymään metsässä 24 tuntia ilman mitään varusteita. Tuntuu, että me ei oikeasti tiedetä, mihin me ryhdyttiin vielä. Mihin me tehdään maja? Musta tuntuu, että tässä on ensimmäiset hyvät kaksi kandidaattia. Tossa. Mitä kävi helvettiin? Kelpa kilta tohon suuntaan, äläkä kato taaksepäin. Hämmäksi. Tää on hyvä, kun meillä ei kelläkään ole tietoa, mitä tämmönen kuuluisi tehdä. Niin ei kukaan ole täällä silleen pätemässä koko ajan. Ei, on pelannut ainakin Minecraftiin joku 20 000 tuntia. Ihan liikaa laitaa. Ei, pitää säästää. Jotain pitää syödä iltapalaksi. Pysyksi. Oh, sit limbokisat. Ronja ja Kevin nyt yrittää katkaista puuta. Miten me saadaan tää kahtia? Me siihen. Katsotaan siihen. Nopeasti vaan. Kerää vastaan ja nopeasti vaan. Se menee jostain puolesta välistä poikkeen, et sit se on hyvä mihinkään. Kumpia pätkää ja kumpia puupää. Noniin, nostaa! Me nukutaan täällä tänä yönä, piste! Okei, no niin. Laita sullekin rooli, motivational speaker. Kyllä. Mä lähen kotiin. Te voitte nukkua täällä. Te nukutte täällä tänä yönä. Mä nukun autossa. Kyllä me pystytään tähän. Noniin. Huh, kaikki tohon noin.
Konaako-kuplaa! Mä en tiennyt tästä mitään. Mäkään, ei ole sovittu juttu. Mä en tiedä minne mä menen, vaan niinku lähdetään. Kaikki vaan lähtee perään. Nyt lähdetään tekee asioita. Nyt on asennetta. Kävellään ympyrää. Tästä kulmasta näyttää ihan lupaavalta mun mielestä. Niin että. Onko muuten aika optimaaliset levyne? Tämmöset tarvittais vaan kaksi. No onhan tuo oviaukku nyt vähän iso. Vieläks sanon, niin usko, että me yöpitään täällä oikeesti. No. Tätä kun kattelen, niin alkaa auto näyttää aika hyvältä. Ainoa chanssi mun mielessä on niinku havut. Mut kun se tarvii niin perkeleesti. Mä saisin tehty semmosii niinku jää semmosii laattoi, semmosii ohui. Meidän päälle. Niin. Tää ihmettärä, niin missä maailmassa elät? Tää on jo Minecraft-maailma. Mun ainoa kokemus selviytymisestä Minecraftista. No selvästi. Tiiks rakentaa ne? Tää kyllä. Yks kaivaa jääkipaleittua asumia angest. Yks sytyttää notskikiveen pää, koska yrittää sytyttää tämmöstä jäistä lummista karnat. Mä en jaksa hakee uutta. Siis mulla tulee kylmä vaan kattele sitä majaa. Pitääkö sä uskoa? Tohon mä en kyllä usko sekuntiikaan, mut... Mutta tää meidän maja on, siinä on pieni toivo. Valo alkaa vähenemään, ilta alkaa laskenemaan. Saavatko sankarimme majan valmiiksi ajoissa? Aikaisemmisista hajoamisista huolimatta, niin tässä on vielä nyt mahdollisuus. Alkaa näyttää vähän tiiviimmältä. Roni on kerännyt siihen tiiliä, kattotiiliä koristeeksi. Vittu, mä oon ihan jäässä! Tulko auttaa näkkiä, vittu! Tilanne on nyt sen näköinen, että on tullut yö. Varpaat. Jäässä. Kevin aivot. Jässä. Mä en tunne tästä enää mitään alaspäin. Ootko koskaan tuntenutkaan? Le. Kello on muuten oikeesti kohta 8. Vartti vai 8? No mikä vielä unohtu? Vessapaperi. Mä oon meillä havuja. Mahdollisuudet tälle on 0-20. Mä kyllä respektoa isosti niitä isoisiä, ketkä jollain kivillä saakeli saanut tulee aikaiseksi. Me saadaan edes propaanitankille tytkille. Muistellava lämpimi hetki elämässä on meidän paras säänsä tällä hetkellä. Mitä nää? No, se on käydä lämmittimiä. Vitsi kun ne saas tongettua varpaisiin jotenkin. Yritetäänkö vähän kiihottaa mua? Siis se Roni kävi valmistautuu nyt. 4 kerrosta lisää päälle. Oi, vitsi kun olis villasukat. Onko sulla villasukat? Ei. Mä tietenkään, miks mä eskys? Mä saleen tarvii niitä autossa. Mulla nyt jo kylmää! Dalian, kerro. Mitä mieltä sä oot tästä? Mä oon siis todella ylpeä tästä, että me ollaan rakennettu. Ja niinku ajatuksena on erittäin mukava ja lämmittävä. Niin. Mut todellisuudessa aivan saatanan kylmä ja perseestä. se on fakta, että jos sä niinku menet nyt nukkumaan, niin sä et herää enää. Ikinä. Tää on niinku fakta vai? Sanotaanko nyt sitten hyvät työt? Joo. GN. Yötä. Ei edes hyvää yötä, nyt se on vaan yötä. Tänne sun tulee kohta oikeesti paskaa. Ei tuu. Kyllä mun nyt supistaa lihassa ihan kunnossa. Ole eniten purkkiruokien jälkeen. Sulla on mind of its own. 3 sekunnin varoitusaika. Uskot sä, että 3 sekunnissa pääset tosta ovesta ulos? Ei mitään, Jassi. Mä käännän vaan itseäni vasemmalle kyljelle tulla. Pitäisikö meidän ottaa semmonen niinku TikTokis, tää vuorotelle ääniä ja sitten pitää pokka. Joo joo. Mä sanoin, että mä en mene enää. Okei, toti. She made a fucking nyt on pakko sanoa, mä en tajunnu. En mäkään. Joku TikTokissa pyöri joskus joku video, missä joku äijän tyttöystävä oli tehnyt papuja. Niinku se oli laittanut papuja. Joo, mä sinä nyt. They bugging, bro. Watch, bro. Bro. She made fucking bang. Joo, me Kevinin kanssa luovutettiin. Me oltiin tossa 1,5 tuntia yritettiin nukkua ja ei sehän sitten nää tullu varpaa tehdä jäässä. Lähdetään takas autolle. Just näin. Selkä jääty. Onks tässä persegrilli? Tämmöselle. Oi ai, tää on niin luksusta. Fiksuudelle. Fiksuudelle.
mietin, että tota, jos mä ottaisin tästä tämän mun kassin mukaan ja lähden sinne kävelemään. Tää odottaa lämmin auto ja kylmä kalja. Kova! Me tultiin superparkin hyppimään. Okei. Mulla on jo. Hyvä Lotta. Täällä on Lotta myös noita trampoliinit, voi hyppiä niinku teeks. Apua, mulla on tähän vaan hei, loppuun toi hulluttelu toi. Näyttää niin vaaralliset toi sun toiminta. Mistä me saadaan kiva lämpö päälle? Kyllä ehdottomasti turvallisuus. Kaikki lämpimäksi. On numero 2 prioriteetti. Lähti flexkapa. No. Nimenomaan. Mä saan kyynärpää varpaisessa 90. Jaa, no. Wow. Ai sä osut sun varpaisiin. Toi istuu kasvallisesti tuolla 90 asteen kulmasta. Niin ota pipo pois päästä, ettei häviä. Osaatko sä sen? Niin kuin etuperi takaperi vasta. Niin, tätä mä just tarkoitin. Mä pelastan sun tanskuun! Jokainen omasta puolesta. Täällä on kilpailu, lähtee käyntiin. Wow. Ja seuraavaksi vuorossa Bouncy Skaba, ketä saa muistilapun korkeammalle. Oliko se hyvin? Kiitos. Kilpailijat valmiina. Lotta, vaaleanpunainen. Pallu, vaaleansininen. Jani, tummansininen. Otto, vihreä. Ja Juuso, keltainen. No niin. Oi. Jani varmaan laittaa väärältä puolelta sen kiinni. Jani. Nani! Oi! Ai, onks se lylhällä? Jos juoksee kovaa, niin auttaa sitten. Jos muista hypätä kanssa lopussa, että juokset seinään suoraan. Oi! Hei, hyvä! Au! Juoksi seinään. Eiks kun tuut huonosti alas, sit sun hattuu täytyy jostain välilihasta. Tääks oikeesti? Oi, ja sekin tippuu sieltä. Niin lähellä. Onko se heittää se sinne seinään? Vittu! Sä saa joutua pelottaa. Nyt se menee! Toi! No niin. Älä ota lyöstä seinään, sä näytät siltä. Oi. Mua väärinpaino loput koko ajan kädessä. Oi, kato plane ylänurkkaa. Oh god! Toi on kyllä voittosuoritus. Miten tohon tangoon olisi tarkoitus päästä? Näytä. Tuli niin lähellä. Oikein ärsyttävää, kun oli niin lähellä. Apua! Ai, kun se oli korkein! Jänni, tuun äkkiä auttamaan! Check your rows, tälläks meni. Slime. Uutan luola mies. Sinä minun luola nyt. Onko se niinku M kanto kisat? Eikö EU kanto, mitä se on? Kato. Tää on katastrofi. Onko kaadut siitä? Sillä ihan löysänä vaan yrität mennä uumoutisesti tulla tälle alas. Tästä. Onko se mahdollista? Tuo se lauantai, kun menee baarin jälkeen nukkumaan, niin ja siihen jää. En mä kyllä pysty sitä tekemään. Kaatuu vaan se matoasento. Oi kauhea. Oi lähellä! Pitää ottaa niinku tälleen periaatteessa vastaan. Voi olla. Sit työntää niinku ylös. Saas maton. Lähellä, kato! Toi oli kyllä norppa, saatana. Kärrypyörimä käsi. Tää tulee nyt. Oh! Nice! Hyvä reivi. Apua, tämmöinen kapas! Niin, tulkaa tähän, mä kerron säännöt. Bouncy Skaba numero 2. Tähän tulee korkeusesteitä, ja ketä pääsee korkeamman esteen yli, niin voittaa. Okei, mä freestylaan. Oho. Juwikwikwiki! Ja Jani! Sori, Jani kaatui yli tyylikkäästi. Tää on toinen kierros. Ensimmäisenä Otto Jalonen. Oi! Päähipo, mutta menee läpi. Juuso on henkilökohtaisesti mun pahin kilpailija, kun hän on lentopalloilijan poika. Tosi urheilullinen kaveri. Delfini! Ja siellä on jumissa. Pallo on puoli metriä vaatumavialla. Mut elossa. Wow! Onko
porukka valmis kolmanteen kierrokseen? Ei. Mut silti mennään. No niin, Otto Jalonen. Hop! Ai ja pystyy! Yes! Oi! Läpi meni, hyvä! Hyvä! Oi! Jäi, se jäi pystyy! Siinä oli pieni kiipeämistä puolessa välissä. Tää saattaa olla viimeinen kierros. Otto! Ai! Ja se kaatu! Se on siinä. Sääli. Joppa! Gangnam Style! Sieltä meni helposti yli. Mä menin ihan samalla tavalla ja mulle ei jäänyt tolle. Pallu pomppaa yli. Anna mulle tähti taivas, anna olla pimeään. Ai ja sitä. Ai ja down he goes. Oh my god. Ja viimeinen. Pääsee helposti. Jäljellä on kaksi kilpailijaa. Minä ja Jupiter. Juuso. Ja Juuso tulee. Pääseekö? Se kaatuu korkealle. Oli niin lähellä. Oli, oli. Is it possible? Wow. Oi, ja seisalte. Damn. Oi, cool. Ei, mä pelottaa. Varo nytten, ei! Hei varo, miten sä oot ihan holtiton? Mut nyt ihan jos kato, varo, että sä menet sinne liikaa taakse. Ei. Tää tarvii sit vähän ottaa näitä hiljentää näitä mun kommentteja. Me tultiin taas yllättäen Leville. Mä olen niin lomaan. Chin chin saatana. Ei oo mitään väsymistä. Kaikki vitu jutut naurattaa niin helvetisti. Kuuntele tarkkaa. Yks juttu. Paista paskaa. Pääsee. Jaa, sä saa sen sieltä nostaa maasta, jumalauta! Kaikki yhdellä kertaa, se on tärkeä. Onks tää se, minkä päällä Jani on tanssinut? Se on nyt just se. Onks tää, mistä kaikki kaljat on juotu? Se on just se. Onks toi se sauna, missä kaikki synnit on tehty? Ei oo sama sauna, missä parisuhteet erikoittiin. Poikki. Ei oo sama. Ei oo sama. Mä oon sit hammastaan nauhalla, kun mä oon lähdettä omaa. Aa, joo. Mäkin vähän otin sitä äsken, mä kertonut vaan. Samaa. Pitäisikö se ihan pitää tuolla? Vessassa kaikki voi käyttää sitä. Oli kyllä hammastaan mulle. Tää on tän päivän pääjekku. Ai, mikä se sinne menikään? Saattaa sisältää tuotesijoittelua. Onks se Teemu Tyy? TikTokista. Joo, mä vedän kaikki samat temput mitä Teemu tekee. Siinä on kyllä komean näköistä hyppyri. Teemu Tyy pistää hyndet solmu. Wow! Kyllä se pive ei valitettavasti Teemu voitu. Ei jumaa. Mä kaadun näin sinne alamäkeen. Tästä vaan silleen, että oliks sellaista kalia. Hei! I'm on probation. Lämmittää mieltä ja sielu. Chin chin! Chin chin! Mulla tuli paha olo. Pahalta näyttää, emmekö tonne mennä vielä? Ei. Tuulee vähän liikaa, jos mä otan ensi kierroksen. Jos saat supin kaikille majoneeseille, niin mä tarjoan. Mutta kai mä lähden tommoseen mukaan, toi on kuulostaa hyvä. Totta, mä voisin ottaa kaikkia kastikkeja. Kaikkia? Joo. Okei. Soja ja öljyä ei välttämättä kuulu tänne, mut muuten ihan olla. Jaas Teemu, jaas! Tätä sä tulet harjoittelemaankin. My brother Williams gonna do a big trick! Hey! Jaa Willem, you killing it! Kuoleks mä tähän? Kokeillaan, toivotaan. Jaha, maistetaas. Wow! Teihin mä en luota enää! Wow! Hieno temppu Teemu. Tuli sisään sen jälkeen.
Ja Heikki kerännyt tähän. Mikko ja Taha-Holtti. Mikko. Tuossa ei paljon menetä. Ei vittu, eikö se reagoi? Meillä on tämmönen maanantai-aamu, et mites teillä? No nyt tulee. Näissä! Mikä ulkoa Teemo ollu mä ja on kuudesta. Ei ole varmaa. Teemo on erilainen äijä. Onko koppa tarjolla? Oh shit, mitä pitää tehdä? Kupipusku kilpailu voittajalle kupallinen kalja. Se pitää mennä pään kautta tohon noin. Mä heitän tästä näin, te puskette ja tohon kuppiin. Tai miten olisi, että semmonen niin kuin sä heität sieltä ja... Oi! Nopeen näköinen mies. Oi. Ja Teemu Tykilä. Oi. Vittu oikeesti minkään tai jos mennään näytöksen jälkeenkin. Mä olin vaan mitä vittu nyt tapahtuu? Ihan uus erä silleen, että olet salaa yhden petankin kuulan. Siitähän sä tykkäisit. Tää aika söpö. Pitäis me opetella noi shotgunit. Teemu tekee mieli, mä näen se. Se ei vaan kehtaa sanoa. Jännittää. Oikeesti. Mä oon niinku mä oisin tekemässä oikeesti hurjaa. Jännittää. Tois ollu vanha letälän Teemu ihan normiperjantai. Oikeesti tää on todella jännittävää nyt. Tais ollu ihan perinteinen työpäivän aloitus. Anna sille! Ai! Ihan märkänä vieressä, vittu tyytyväinen. Mä vittu sanoin, että on huono paikka olla. Teemu! Leita Jere! Jere! Pistä pois se. Kerran elämässä spiskillä, heidät se nyt takaisin jääkaskin. Vai? Jos niinku elää pelossa, jokainen vähän sinne. Se on jännitys, kun on I got the power! Onko se She-Man? Eikö He-Man? She-Man! She-Man! Monella olis oikeesti. Oi! Teemu pelastaa. Nice. High five! Kyllä tästä vielä hyvää tulee. Ne. Laskettelut on taas lasketeltu. Nyt meitä on järjestänyt pienen game show tonne kämpillä äijille. Yllättäen sisältää taas se munaa. Mä tiedän, että suosittelen pois mä haat tunne. Miks? Saadaan vissiin munaa päähän. Onks tässä tulos munaa taas päähän? Hyvää naiset ja herrat, tervetuloa seuraamaan Huono iskä vitsi kilpailua. Tuotannon syystä nimi on lyhennetty HIV Skabaksi. Ja tämän pelin ideana on välttää munaa. Ja sieltä kuuluukin kysymys, että miten sitä munaa vältetään? No, minä kerron nopeasti. Munaa vältetään seuraavanlaisesti. Jokaisella meillä on vuorostaan vitsikertomisvuoro. Ja heillä on arsenaalinaan munakenno. Jokainen muu pelaaja istuu tässä edessä suu täynnään vettä. Ja mikäli vettä purskahtaa ulos, saa vitsin kertoa ja käyttää mun arsenaaliaan, miten tahtoo. Mitä teet, kun olen tullut elämässä parasta? Tää lähtee. Gingin. Mistä tietää, että esiintymislava on vinossa? Lauri Tähkä naamane tässä vuonna. Mitä eroa on nakkiin ja makkaralla? Toinen asuu jalkojen välissä. Sano, että sanon, että missä
Miten se on loppunut se vitsi? Se se oli. Mun mielestä Danielta ei ollut kauhean hyvä peli, koska Jani ei saanut vielä. Ei saanut. Eikö täällä, käy siivoja? Onko se? Onko se? Pelikäynti. Oh god, no! Ai kauhean. Kai mä sanoisin noin, niin sä tappasit mut. Se olisi mun viimeinen teko. Kerro nyt, mitä sanoit. Et mulla ei ollut sulla sitä ikävää. Hauskin tässä, että se oli ihan totta. Nyt muutu niin ikävä, kun sä tuli takaisin. Anteeksi. Mä en sinä sitä tarkoittanut. En mulla ollut sun ikävä. Eikö toi ihan aito reaktio vielä? Voi vittu, mene nukkumaan oikeesti. Kiteytä naiset yhteen keskusteluun. Olihan se kärrynpyörä. Oliko se? Musta tuntukin, että se oli.